mä olin jo Saksma ja pelaajat oli Sampo Interistä ja Rokskippari Antti Ohkonen. 4-0 anteeksi päättyi vierasvoittoon tämä ottelu ja aloitetaan vierasjoukkueen pelaajista. Hattutemputekijästä, joka itse vähän vähättelee sitä, että ei se ollut oikeasti hattutemppu. Rahit Hambo, maaleja tuli kuitenkin ainakin kaksi, mutta ehkä kolmekin ja viime pelissäkin tuli kaksi. Mistä niitä maaleja taiotaan oikein? Ei, se ei pääse hyvin paikalle. Kaverit voi hyvin paikkoa. Ja itse vaan haistelee niitä, niin kyllä tulee. Kyllä tulee. No, miksi sanot, että et olisi hattutemputekijä tänään? No ei se eka. En mä sitä ota mun piikkiä. Kyllä puolustaa tässä vähän. Koukasta se itse sisään. Rockstopparin jalasta. Jirkko Lahdenmaa jalasta taas mennä, kyllä. Mutta sinun piikkiä se nähtävästi on laitettu. Ei ole. Ei ole, aha, se on vaihdettu. Tuori sanoi, että se on oma maali. Okei, selvä. Eli kaksi maalia. Niin 4 maalia yhteensä. Onko tahti semmoinen, mitä olit suunnitellut? Mä oon tyytyväinen maali per peli, mutta 2 maali per peli on vielä parempi. Nyt, jos niitä tulee yksi maali per peli, niin niitä tulee melkoinen määrä tämän jälkeen. Joo, siis kyllähän joka pelissä melkein yksi paikka ainakin tulee. Jos siinä laittaa sisään, niin siis se mennään. Koskaan ei ole varmaan semmoista maalimäärää veikkaus, mitä ei ole. Se on sulla tavoitteena. En mä saada 3 maalia tee, mutta kyllä mä sinne ylös tuo 3 maalia. Okei. Mistä tuo kunto on löytynyt? En mä oikein osaa sanoa. Kyllä mä olen aina osannut tehdä, mutta nyt mä oon päässyt joukkueeseen, missä on se paljon maalipaikoilla. Sitten se nauttaa mua maalin joukkueen. Kyllä. Onko pahille kysymyksiä? Tämä on sulla ensimmäinen kausi liigassa, eikö näin? Joo. Miltä se vauhti tuntuu? Ilmeisesti ei ole ongelmia. Ei oikeastaan. Ehkä vähän fyysisyyden kanssa, kyllä se näki, että Odilor vei mua ihan 100-0. Kaikki pääpallos meni ja muutenkin vähän 20-pallos, mutta kyllä se siinä on vähän parannettua. Ja aika on ilmeisesti vähemmän. Joo. Vielä kysytään. No mites Sampdorian ajan jälkeen, niin kun puhutaan Suomessa? Millaisia eroja hän? No, minä mä sanoisin, että fyysisempää täällä on, mutta ehkä pelitempo ei ole niin kova. Siinä se. Onko vielä kysytään? No niin, mennään sitten kotijoukkueen pelaajan kapteeni Antti Ohkonen. 3 veikkausliigapeliä on nyt takana ja jos oikein lasken, niin 1-8 on maalisuhde ja 3 tappiota. Ei ole tainnut lähteä ihan teidän toivomalla tavalla tämä liiga käyntiin. No ei, se on ihan selvä juttu. Ihan luokaton ensimmäinen puoliaika, siitä vähän vaikea siitä on noustu, jos 3-0 on tappiola eka puolen jälkeen. Olihan se nyt asenteellisesti ja pelillisesti parempi toinen puoliaika, mutta ei, luokaton eka jakso. Niin, näytti, että yhtä maalia pelattiin tähän päähän koko ajan eka ja toka jakso. Te painoitte toisella jaksolla kuitenkin aika hyvin sitten loppujen lopuksi. Niin, siis olihan siinä paikkoja ja yritystä sääliksi käy esimerkiksi Porraa, kuka yrittää hirveän määrä ja tekee töitä, mutta ei sitten kuitenkaan palloa sisään. Ja tietysti muillakin oli paikkoja, mutta ei se hyvältä tunnu, eikä se hyvältä varmastikaan näy. Mikä siinä ensimmäisessä jaksossa ja siinä ihan alussa oli? Olitte vähän niin kuin unessa tietyllä tapaa, tai se peli ei ollut ihan semmoista, mitä toisella jaksolla? Ei. Tietysti ihan liian helposti se ensimmäinen maali vastustaja pääsi pelaamaan sinne linnan taakse. Helppo pallo ja keskitys sitten sisään, mikä sitten ilmeisesti pomppi meidän omasta pelästä sisään. Tällä hetkellä semmoinen tilanne vähän sitten, että jos tulee takaisku, niin se vaikuttaa meihin vähän liikaa, että ei pystytä jatkaa sitä mitä ollaan yhdessä sovittu ja kaikki haluaa tehdä, niin sitä ei vaan pystytä nyt tällä hetkellä sitten tekemään, että yksi takaisku tulee, niin päät painuu ihan liikaa alas. Onko kapteenilla jotain
tehtävää tämmöisessä tilanteessa? Miten tästä eteenpäin kapteeni ajattelee, että päästäisiin niin eteenpäin? No siis totta kai kentällä tietysti yrittää kannustaa ja itse näyttää esimerkkiä, mutta että sitten tietysti en mä tiedä, ehkä tässä pitää niin kuin yksinkertaisten asioiden kautta lähteä liikkeelle, että ei sitä nyt liian vaikeisikaan kannata tehdä, että pienistä asioista pitää lähteä vaan rakentaa, että ei niin kuin, ei tässä oikein muutakaan voi. Onko Antille kysymyksiä? Jos ei ole, niin päästetäänkö pelaajat suihkuun ja jätetään valmista ikinä? No niin, ja aloitetaan vielä tuossa olemassa. Mr. Fraxman, you have played now two times against Rops in a week, and it's, I count, 11-3. For you, what do you say? No, I don't look that we played against them two times. Just look to this game, and I think we started well. We played good first half, controlled it, and good combinations. Pressing was good. Keep it quite compact. It was more or less what we want, and how they did it. And in the second half, of course, it's always about the 3-0 that you may be thinking too much. Maybe it's, for some players, of course, in 10 days, the fourth game. But what you see, we want not to go down. We want to still to press. And that we did sometimes up front. The back line went back more. They just want to keep it. And then there is too much space in the middle. That was the only thing why more or less you didn't control it that more anymore. Not so many difficult situations, but still, it should be easier in that way. That if you can keep it more tight, then it's not so easy for them to do something or create things. Oh, and of course, with the result, I'm happy. And let's see, next game coming. It's a good win. Have you started the season better than all the people who waited? Yeah, maybe the people, but I know that we have a good team, that we can do the things. And okay, we were not so lucky in the first game, of course, that we have 10. On the other end, in games sometimes you have also bad periods, but still I think if we're improving, and let's go game by game, because they don't count with us, no, that's a good thing. Okay, kysymyksiä. Ei ole kysymyksiä, niin jätetäänkö joukkojen valmentajan kanssa Juha. Niin kuin sanotaan, kiitos tuossa äsken 3-11 on Interiä vastaan viikon sisään pelattu ottelun yhteistulos. Tänään 0-4. Mitkä ne päällimmäiset fiilikset tällä hetkellä on? No, mähän on jos itsestäni lähden, koska omat ne tunteet on, niin suoraviivaisen valmentajan hyökkäävän jalkapallon niin kuin valmentajan maineessa. Joskus arvostellaan, että liian suoraviivaisesti pelataan ja juostaan liikaa eteenpäin. Mutta tässä pelissä, tämä peli, niin kuin se vakavin sanoma on siinä, että niin kuin, mä oon valmentajana kyllä niin kuin täysin epäonnistunut tuon joukkojen kanssa virittämään sen. Että talvi harjoitellaan aktiivista peliä ja tämä on toinen vuosi. Tietenkin tänä vuonna on otettu pikkusen niin kuin takapakkia sillä tavalla, että ollaan myös haettu muita systeemejä siihen, mutta tällä niin kuin 4-3-3 tänään meillä oli muutaman päivän valmistautuminen hyvän SJK-ilmeen jälkeen täydentää sitä ilmettä, pelata suoraviivaisesti, estää vastustajan pelaaminen. Ja siis kyllä valmentaja epäonnistui niin kuin täydellisesti, kun pelaajat menee sinne. Erittäin hyvät liigapelaajat, joukkueellinen hyviä jätkiä, jotka mä oon kaikki hankkinut tänne, niin pelaavat ihan eri jalkapalloa. Mä en tiedä kuka sen päätöksen on tehnyt siellä, mutta yleinen päätös on, että en uskalla pelata eteenpäin.
Vähän hitaasti otan pallon, en pelaakaan keskikentälle, lähdetään kierrättämään palloa, pimputellaan. Sitten pelataan huono pallo keskikentälle, jos keskikenttä saa pallo, niin ei varmaan pelaa kärkeen. Ja kuten tuossa äsken oli jo puhetta, niin Posinkovic ihan liekeissä. Ihan liekeissä saatana alusta asti. Maikki ihan kuumana, niin kuin se on aina. Ja Boris varsinkin, helvetin kovassa fiiliksessä. Kuka ei syönyt? Kuka ei haluakaan syödä? Etitään jotain vitun pimputus-pamputus-kuvioita siellä. Ja sitten siinä pelissä käy sillä lailla, että vastustaja pääsee prässäämään. Jokin mielestä he prässäsivät hyvin ja varmasti kaikki kunnia sille. Mutta me niinku odotettiin, että no tulkaa nyt prässäämään, me pelätään, me ei oikein niinku uskalleta pelata. Mistä se pelko tulee? No vittu, kai se on valmentajan vika. Ei nuo pelaajat voi pelkureiksi muuttua. Nyt on joku saatana paha niinku linkkipika tässä mun ja joukkueen kanssa. Ja se pitää löytyä. Nyt me mennään tuonne koppeen, me aletaan mietiskelemään. Ei jumalauta. En mä oo tämmöstä nähnyt niinku uralla. Jotain niinku harjoitellaan ja tehdään ja hankitaan tietyn tyyppisiä pelaajia. Ei, ei vaan. Pimpuli pampuli. Sitten se ensimmäinen maali. Suke oli siinä niinku oikeassa, että sen maalin niinku merkitys oli tietenkin tässä. Tässä pelissä, kuten näitte, hyvä yleisö, näitte, että se oli niin kuin iso. Ja siinähän oli tämmöinen epäonni, että Maikki oli saanut päähän jonkun tälle. Ja Maikki lähti seuraamaan tällipäässä sitä nousevaa numero 6, kanakuudisia. Ja sitten yhtäkkiä kesken kaiken, Maikki lähti juoksemaan johonkin toiseen suuntaan, kun sille pystytään syöttämään. Ja kanakuudis jäi vapaaksi sinne. Siis se seurasi sitä. Ja yhtäkkiä se lähti niin kuin kohti palloa juoksemaan sieltä. Niin kuin jotain aivan käsittämätöntä. Niin kuin yksittäisenä tapauksena. Ja sen selittää se, että jotain täytyy olla niin kuin vihaa. Ja hänelle pelattiin pallon läpi sieltä ja sitten se on ihan sama, kenestä se maali menee siellä. Mutta se oli niin kuin naurettava tilanne. Ja sitten se aiheutti sen, että sitä pelkoa, mikä oli pelata, niin se vaan niin kuin vahvistui. Mutta toki puoliajalla vielä kun joukkojen kanssa juteltiin tästä ja käytiin niin kuin aika yksinkertaisia faktoja, niin totta kai sillä oli halu niin kuin lähteä nyt niin kuin toteuttamaan sitä, että ollaan aktiivisempia. No, toinen puoli oli ihan eri. Mutta on se aika myöhäistä alkaa ryppyyden kolmessa minuutissa. Siinä tuli aika laajasti sama selvitetty. Onko kysymyksiä? Juhalle kysyttävää. Jos ei ole, niin silloin päätetään tilaa. Kiitoksia. Kiitoksia valmiiksi.